Nyt ruvetaan olla pikkuhiljaa valmiit. Pizzat on vähän jäähtynyt, niin menee ehkä helpommin tää aloitus sitten. No niin, nyt. Let's go. Let's go. Aika lähtee nyt. Nyt. Joo. Mä aloitan tästä. Mä en tiedä mikä pizza tää oli. Mäkin aloitan tästä, mä en tiedä mikä pizza tää on. Mikä pizza tää on? Tää on Howard Special pizza. Tää on Howard Special. Se on formaggio. Joo. Formaggio. Ja helmetillä pohja. On. Mitä menee asteet? Menee hyvin. Menee. Toivottavasti on tässä. No niin. 1,5 minuuttia syöty. Kyllä jaksaa. Kyllä jaksaa bro. Nyt tuli! No niin, jaksaa. Joo. Huhuu. Eli Wow. yksi laitsi vielä, niin sit se on 8 minuuttia.